Hyvää huomenta. Päivä on alkanut tänään eri lailla kuin normiblogit ja mä ajattelinkin kertoa sen takia, mitä mä oon tehnyt. Eilen siis pienet nousujuhlat. Tänään mä vedin aamupalaksi omenapiirakkaa ja vaniljakastiketta ja latasin HBO:n ilmaisen kuukauden. Katoin vähän Game of Thronesia. Mä oon vähän kuullut, että se on hyvä sarja. Eli tällainen löysä aamu, mutta ensi lauantaina mulla on matikan tentti ja nyt mun pitää herätellä vähän itselleni, että hei, mun pitää oikeesti saada hommia aikaiseksi. Joten tuti äidin kanssa tänne Kuusjärvelle, otetaan pieni pulikointi tähän ja siitä on hyvä lähteä valmistautumaan ensi viikkoon. Avantokelejä odotellessa niin pääsee tännekin virkistäytyy. Jes, tästä lähtee valmistautuminen ensi viikon tärkeeseen kapimatsiin ja matikan tentti. Sunnuntai-iltapäivä jatkuu Pukinmäestä. Tulin tsiigaa PK 35 matsia kolmosessa. PK-lovia mahikset nousta kakkoseen. Ne pelaa eri lohkossa kuin me. Mutta tässä jengissä mä pelasin mun ekat kolmosen matsit pari kautta, joku 3-4 vuotta sitten. Ja tää pelaa ihan törkeästi mun vanhoja jengikavereita. Mä veikkaan, että joku kymmenkunta. Mennään laskemaan monta niistä avauksessa. Jumalauta! Kava tatu! Kevo! Ai! Unelma elää. Annaks vaihdoit kiplat? Sellainen matsi, 1-0 voitto PK:lle. Ei kyllä välttämättä ollut pelillisesti viihdyttävimmästä päästä, mutta hauska katsoa vanhan pelikaverin Ronku menoo tuossa laidalla. Siellä kyllä suu kävi ja sit tietenkin selostus oli aivan huikeet mun molemmilla puolilla. Kapteeni Henkka sanoi, että mä sen pelistä saa tänään laittaa mitään klippejä, oli sen verran suvantovaihe. Mutta laitetaan tähän päälle Henkan ihan uskomaton no look ylärima. Jes, loppuu pakollinen ylärimaskaba. Pakko vastata huutoon. Ja siis tosiaan en laskenut, paljon oli vanhoja pelikavereita, mutta ainakin yli 10 PK-kokoonpanossa, kenen kanssa mä oon joskus pelannut. Eli jos mä en VJS pelais, niin kyllä mä täällä vääntäisin näiden pelikavereiden kanssa. Sen verran hauska meno. Chinaman Tapanilla testattu Akenkaa, oikein hyvä setti. Tää Tapanila on kyllä hauska paikka, tää mä en hirveesti pyöri, mutta toiselta puolelta löytyy röntystelevää tällaista 80-luvun tällaista vähän gettomaisempaa ja toiselta puolelta hieno idyllinen miljöö ja puurakennuksia. Se oli nopea kamojen vaihto himassa ja päivän päätteeksi vähän ilta-auringossa golffailua muutama lyönti rangelle. Mä en kerro kellekään, että sä löyt silmät kiinni. Tosiaan ensi sunnuntaina täällä golfkilpailut kierretään 9 kierrosta. Teemana on lämpimin asu tai makein asu. Ja hinta on 16 euroa. Jos sulla on mielenkiintoa ja sulla löytyy tasoitus, niin ehdottomasti pista mulle mailiin. Tuu messiin makeeseen tapahtumaan kiertää vielä tänne hiekkikseen. Ja tää on tosiaan junaradan varrella, tänne pääsee stadista pariskymmenessä minuutissa tai Keravalta, Lahdesta, mistä ikinä. Joten vielä on muutamia paikkoja vapaana, kannattaa tulla. Niin kuin äiti tuossa range jo sanoi, niin golfkentällä siitä swingistä näkee aika hyvin, onko sua mielenrauha, onko sua stressi, onko sua mieli jossain muualla. Ja nyt pakko myöntää, tos kun mä ajoin tänne, niin mä mietin, että ensi viikko on kyllä törkeen tiukka. Joten seuraavaksi mä näytän, miten mä hallitsen tämän pienen stressin, joka mulle on syntynyt. Stressi on pienissä määrin hyvä.
Se kertoo, että me välitetään jostain ja se saa meidät tekemään asioita. Mutta jos sitä on liikaa, se vaikuttaa meidän suorituskykyyn negatiivisesti. Ehkä me ei saadakaan mitään aikaiseksi ja se työn määrä kasaantuu. Mutta miten me sitten hallitaan, vähennetään tätä stressin määrää? Ensimmäiseksi mä kirjoitan ylös kaikki asiat, mitä mun mielestä pitää ensi viikolla saada aikaiseksi. Okei, mulla on ensi viikolle 18 tehtävää. Seuraavaksi mä kirjoitan, kuinka monta tuntia arviolta jokainen tehtävä kestää. Tehtävien arvioidut tunnit yhteensä 83 tuntia. Viikossa on 168 tuntia, jos siitä about 70 tuntia menee nukkumiseen, lepäämiseen, pakolliseen sellaiseen, niin jäljelle jää 90 tuntia. Niin yhtälö ei toimi. 83 tuntia on liikaa tälle viikolle. Joten nyt alkaa vaikea, mutta helpottavin osuus, eli eliminointi. Mitä mun ei oikeesti tarvi tehdä ensi viikolla? Nyt, jos mä olisin järkevä, normaali ihminen, niin mä ottaisin tän inspisoden, 7 inspisoden kuvaamisen ja editoinnin pois. Mä säästäisin ainakin 35 tuntia tästä viikosta. Mutta, koska mä en ole normaali, okei, mä en tiedä. Ehkä mä jätän pois, mutta mä aloitan jostain muusta, joka on mulle helpompi jättää pois. Iiska, sä oot hävittänyt ne! Okei, eliminointi tehty, laskut tehty, yhteenvetona, kouluhommia 35 tuntia, inspistä, videoit 35 tuntia ja muuta duunia 18 tuntia. No, siitä tulee edelleen se 88 tuntia, mutta se nyt menee vielä 12 tuntisia päiviä ilman treeniä, ruoka, sosiaalisuus, taukoja. Okei, ei se mene. Tullaan taas tähän, että hommi on niin paljon, että nyt pitää taas valita. Joka tapauksessa siirrytään seuraavaan vaiheeseen. Nytten viikon kalenteri tähän alle ja sit aletaan pistää niitä tapahtumia kalenteriin, niin nähdään miltä tää tosissaan näyttää. Okei, nyt on 20 tuntia matikkaa kalenterissa, sitten pakolliset työtehtävät ja sit vikaksi vapaisiin väleihin inspiksien editointia. Nyt mihin mä haluaisin päättää tämän videon on se, että mä sanoisin voilaa, näin kaikki tehtävät on kalenterissa ja nyt mun pitää enää seurata kalenteria. Turha stressaa mitään, koska kaikki vaan tapahtuu, kunhan mä seuraan kalenteri. Mutta totuus on se, että ensi viikolla mulla on hommia aivan liikaa. Siihen nähden paljon aikaa vuorokausissa on, jos mä kuitenkin haluan nukkua. Koska uni on kuitenkin kaikista tärkein, mikä pitää ylläpitää. Koska jos unen määrää vähentää, että sais hommia tehty, se kostautuu. Koska uni on, tai unettomuus on yksi suurimmista stressin aiheuttajista. Ei siinä mitään, ensi viikon selviytymistaistelu, mutta ehkä kuitenkin sellaisena yhtenä muistutuksena, niin nämä niinku ongelmat tai nämä probleemat, mitä mulla on nyt edessä, ne on tosi pientä. Et jos katsoo tänne maailmalle, niin, tai ihan lähellekin, niin on niin paljon isompia ongelmia, mistä voi stressata. Niin turha tällaisesta jostain yhdestä matikan tentistä tai jostain asiakasvideosta tai edes inspiksestä niin ottaa sen suurempaa stressiä. Tai jos missaa jonkun aamutreenin tai jotain vastaavaa. Et kuitenkin on sellainen suht rela, pysyy positiivisena ja niin hoitaa ne hommat, mitkä kykenee hoitamaan. Ja jos joku jää vähän huolimattomasti tehdyksi, niin sit loppupeleissä kuitenkin 10 vuoden päästä näille tämän päivän stressitekijöille vaan nauretaan. Et hoitaa hommat täysiä, mut muistaa kans sen, että kaikkea ei itse tarvii aina tehdä. Ja ehkä tärkeimpään tässä, miten tätä ennaltaehkäistään, niin tahdissa, rytmissä pysyminen on helpompaa kuin kiriminen. Eli jos mä olisin hoitanut sen matikan kunnolla viime viikolla, toissa viikolla, niin mun ei tarvis nyt laskea sitä 30 tuntia, vaikka se olisi hyvä, mutta vähempikin riittäisi. Ja vielä vikana ehkä tärkeintä on se, että miten
sä reagoit siihen. Että stressi ei tapa meitä, vaan se, miten me reagoidaan siihen. Eli nyt, kun mulla on päässä hummia, hirveästi tekemistä, niin otanko mä sen Game of Thronesin, siis tääkin, kuka ostaa Game of Thronesin tai ottaa sen ilmaisen kuukauden niin kuin ennen tällaista viikkoa, kun sun pitäisi olla niin kuin hommi. No, otanko mä sen Game of Thronesin, meiks mä katsoa sitä nyt, vai aloitanko mä jostain noista? Esimerkiksi huomenna aamulla ei varmaan editoida vlogia, niin se pitää tehdä nyt, ja sitten sen jälkeen ehkä voi katsoa Game of Thronesia. Tai mennä nukkuun, kello aika paljon. Joka tapauksessa nyt mä hiljennyn ja koitan tehdä tästä illasta parhaan mahdollisen, mihin mä juuri nyt tällä hetkellä kykenen tässä kunnossa. Me nähdään toivottavasti huomenna. Katsotaan millainen viikko tulee. Kiitos, että katsoit videon. Inspisode on videosarja, jossa dokumentoi matkaani kohti unelmiani ja parasta versiota itsestäni. Nähdään seuraavassa videossa.